Me rakennutettiin muuttovalmis Jukka-talo meidän perheelle. Meillä on nelihenkinen perhe, 2 lasta. Ja rakennutettiin 3 makuuhuoneen 134 neliöinen omakotitalo. Me hommattiin tontti, sitten myytiin oma asunto ja sitten kilpailutettiin eri talotoimittajat. Ja Jukka-taloista tuli kyllä heti siinä alkuvaiheessa sellainen olo, että on luotettava palvelu ja myyjä tiesi, mitä tekee ja ymmärsi paljon talon rakentamisesta, niin se oli oikeastaan se. Meillä oli ehdottoman selvää, että haluttiin tämä talo muuttovalmiin. Eli käytännössä meillä oli omat ajatukset pohjasta ja sävyistä ja ne toteutettiin täysin meidän halujen mukaan. Saatiin todella oman näköinen tästä kodista, että ollaan joka nurkkaan kyllä tyytyväisiä. Budjettihan piti ihan täysin, ettei tullut mitään yllätyksiä. Me oltiin erityisen tyytyväisiä meidän rakennusmiehiin ja heidän ammattitaitoon. Tässä käytiin joka päivä juttelemassa työmiesten kanssa ja niistä tuli lapsillekin ihan sellaisia tärkeitä henkilöitä. Kokonaisuudessaan Jukka-talojen kanssa toimiminen oli todella helppoa. Eli tämä projekti onnistui ihan loistavasti. Oikeasti kaikki meni ihan nappiin. Minä en edes kokenut, että rakennusaika oli millään tavalla rankkaa. Et muuttaminen oli sitten rankkaa, kun piti tavaroit purkaa, mutta se oli niinku tässä projektissa ainoa rankka osuus.